Huvipuistot ovat suurimmalle osalle meistä kivoja paikkoja ja varmasti meillä jokaisella on niistä hyviä muistoja, erityisesti lapsuudesta. Mutta kivoissakin paikoissa saattaa tapahtua todella ikäviä asioita. Olen koonnut tähän 10 huvipuistossa tapahtunutta vaarallista tilannetta. Haluan sanoa, että kukaan tässä koosteessa oleva ei menettänyt henkeään, mutta loukkaantumisia kyllä tapahtui. Haluan myös varoittaa, että osa näistä klipeistä voi olla herkimmille järkyttävää katsottavaa, joten katsominen omalla vastuulla. Suomessa huvipuistoturvallisuus ja laitevalvonta on todella hyvällä tolalla, joten toivon, ettei kukaan saa tästä videosta huvipuistokammoa. Mutta lähdetään katsomaan videoita. Huvipuistolaitteeseen jumittuminen kuulostaa oikealta painajaiselta. Vuonna 2023 Kiinassa Fuangin kaupungissa tämä painajainen käy toteen, kun laite pysähtyy ja jumittuu kesken kyydin, vieläpä ylösalaisin. Tämän jälkeen työntekijät eivät saaneet laitetta enää toimimaan ohjaustaulun kautta. Lukuisten yritysten jälkeen yksi työntekijä joutui lähtemään kiipeämään korkealle laitteeseen. 10 minuutin päästä tästä laite saatiin toimimaan ja matkustajat pääsivät pois. Laitteen jumittumisen syyksi selvisi kyydissä olevien liiallinen yhteispaino. Kaikki laitteessa olleet saivat rahat takaisin lipuista ja huvipuisto tarjosi myös maksamaan sairaalakulut niitä tarvitseville mahdollisten syntyneiden traumojen takia. Toivon, että tämän jälkeen huvipuiston työntekijät ovat todella tarkkoja laitteiden säännöistä ja painorajoista. Amerikassa Illinoisissa vuonna 1998 tapahtui vähän samankaltainen tapaus, jossa 23 matkustajaa jumittuivat vuoristoradan silmukkaan ylösalaisin. Se, mikä tästä tapauksesta tekee vieläkin pahemman, niin nämä ihmiset joutuivat olemaan tässä pää ylösalaisin kokonaiset 2 tuntia. Ihmiset saatiin pois laitteesta palomiesten avulla nostinta käyttäen. 4 matkustajista kuskattiin saman tien sairaalaan, mutta onneksi kellekään ei tullut tästä vakavempia vammoja ja nämä 4 ihmistäkin pääsi pois sairaalasta hyvin nopeasti. Vuonna 2022 Lontoossa Winter Wonderland-nimisessä huvipuistossa Ritsa-tyylisessä laitteessa tapahtui onnettomuus, jossa oli 2 ihmistä sisällä. Laitteen tarkoituksena oli lähettää kyytiläiset 2 vaijerin varassa korkealle ylös. Kun laite oli käynnistymässä ja lähtemässä ylös, vaijeri katkeaa ja laite kimpoaa pahan näköisesti päin laitteen runkoa. Tässäkään kyydissä olijoille ei onneksi käy mitään suurempaa vahinkoa muuta kuin todennäköisesti ikuinen huvipuistokammo. Tässä samankaltainen tapaus Ranskassa samanlaisessa laitteessa. Kyydissä olijat joutuivat noin tunnin ajan olemaan tuolla jumissa ennen kuin heidät saatiin pois ja hekin selvisivät ilman mitään vakavempia vammoja. Tämä seuraava onnettomuus ei nyt varsinaisesti ole huvipuisto, mutta kyllä se mun mielestä menee samaan kategoriaan näiden muiden kanssa. Vuonna 2021 Venäjällä Euroopan syvimmällä kanjonilla Sulak-kanjonilla, joka on jopa syvempi kuin kuuluisa amerikkalainen Grand Canyon, tapahtui todella pelottava läheltä piti tilanne paljon turisteja houkuttelevassa maisemakeinussa. 2 naista menevät tähän todella pelottavan ja vaarallisen näköiseen keinuun keinumaan. Kaikki näyttää menevän ihan normaalisti ja että heillä on hauskaa, kun yhtäkkiä toinen keinun ketjuista katkeaa ja naiset putoavat kielekkeeltä alas. Mutta onneksi kielekkeen alla oli pieni puinen rakennelma, joka pelasti heidät juuri 1900 metrin korkuiselta jyrkänteeltä putoamiselta. Videolta kuulee ihmisten todellisen paniikin. Ihme kyllä, nämä naiset selvisivät tästä pelkillä pienillä naarmuilla. Tämän tapahtuman jälkeen poliisi rupesi tutkimaan ja vahtimaan, että näitä vaarallisia keinuja ylläpidettäisiin oikealla tavalla. Ja hyvä niin, vaikka itse en menisi tollaiseen keinuun tämän videon jälkeen vaikka maksettaisiin. Kiinassa vuonna 2021 Hunanissa Flying Chairs-nimisessä laitteessa tapahtui järkyttävä huvipuisto-onnettomuus uuden vuoden aikaan, jolloin huvipuisto oli vilkkaimmillaan. Laitteessa olevat naiset kuvaavat kyytiä puhelimella, kun yhtäkkiä koko laite rysähtää alas. Koko huvipuistoon oli tehty turvatarkastukset ja tarkistettu, että kaikki laitteet ovat hyvässä toimintakunnossa juuri ennen tätä onnettomuutta. Mutta silti laitteeseen oli tullut huvipuiston mukaan mekaaninen vika. Onnettomuudessa loukkaantui yhteensä 16 ihmistä, joista 3 saivat vakavia vammoja.
Tämän tapahtuman jälkeen koko huvipuisto suljettiin ja iso osa työntekijöistä otettiin tarkempiin kuulusteluihin. Koska miten voi olla mahdollista, että muka juuri tarkastettu ja huolettu laite sortuu kokonaan? En tiedä, mitä kuulusteluissa selvisi, mutta uskon, että laitteen huollon laiminlyöneet ihmiset laitettiin kyllä vastuuseen. Tässä samankaltainen tapaus taas Kiinassa. Vuonna 2022 Shanxin maakunnassa koko huvipuistolaite rysähtää maan tasalle jättäen lasten vanhemmat avuttomaan kauhun valtaan. Kyytiläisistä 18 ja yksi ulkopuolella oleva mies kuljetettiin sairaalaan. Ihmisten vammojen vakavuudesta ei ole tietoa, mutta vaikka tääkin on tosi vakava ja pahannäköinen onnettomuus, niin onneksi kukaan ei menehtynyt. En haluaisi mitenkään vitsailla tällaisilla asioilla, mutta se, mitä ajatellaan Made in China-tuotteista ja asioiden laadusta, taitaa ihan oikeasti pitää paikkansa. Vuonna 2010 Venäjällä Pietarissa tapahtui pelottavan näköinen onnettomuus näyttävässä rakettilaitteessa. Laite kulki 75 kilometrin tuntinopeutta 70 metrin korkeudessa. Videolla laite pyörii 10 ihmistä kyydissään, kun yhtäkkiä taimainen kaapeli, jolla raketti oli kiinni, katkeaa ja laite jää roikkumaan vain yhdellä kaapelilla. Ihme kyllä, tässä tapauksessa kellekään ei käynyt kuinkaan. Laite saatiin alas ja kaikki pois kyydistä 15 minuutissa. Teksasissa vuonna 2019 3-vuotias tyttö on pyörivässä laitteessa. Sitten hän rupeaa valumaan turvavyön alta ja lopulta lentää laitteesta ulos 3 metrin korkeudesta. Tyttö selvisi tästä aivotärähdyksellä, mutta on tosi outoa, että 3-vuotias lapsi päästettiin tollaseen laitteeseen ihan yksin ilman vanhempia. Tämän tapahtuman jälkeen laitteen pituusrajaa nostettiin heti. Siinä oli kaikki huvipuistoklipit. Jos tykkäsit videosta, laita kanava tilaukseen ja kommentoi alas minkälaisen video haluaisit nähdä seuraavaksi. Ja kiitos myös Aksu Animaatiolle tämän videon editoinnista. Kuvauksessa on linkki sen kanavalle. Eipä mulla muuta. Se ois moro. Siinä oli kaikki huvipuistoklipit. Jos tykkäsit videosta, laita kanava tilaukseen ja kommentoi alas minkälaisen video haluaisit nähdä seuraavaksi. Ja